toista. Tänään tarjoutuu mahdollisuus, sillä Rovaniemen seurakunta on tuolla Remontulen kauppakeskuksessa laulattamassa yleisöä, eli sen kautta sitten hyvää joulumieltä itselleen. Tuhat ensimmäistä ihmistä, jotka saapuu Sampo-keskukseen kello 13 reikä leipä, saapi tähän pieneen lämpöön. Lämpöiseen ilmaan Eskimo-jäätelöt, eli kello 13.00, jos käypi tuossa Sampo-keskuksella on Rokin pelaajia, opiskelijoita sekä Jonne Jääkarhu tuolta Ranua eläintarhasta jakamassa Eskimo-jäätelöitä, eli jos nyt on itsensä paarattanut, niin täällä löydy vähän liikaa pipoa ja muutakin vaatta päällä, niin ei muuta kuin Eskimot hakemaan sieltä sitten. Varmasti kaikilla on Eskimon nälkä tällä hetkellä. Liittykää tähän jouluparaatiin mukaan. Mennään tuonne Lordi aukelle tästä ja siitä sitten päästään vähän pukkiakin tapaamaan. Lapin ammattiopisto on hyvin edustettuna tässä paraatissa. Jos käytte Lapin ammattiopiston nettisivuilla, niin näette siinä, että Lapin ammattiopiston pystyy hakemaan opiskelijaksi milloin vaan. Eli jos haluaa tähän paraatiin liittyä ensi vuonna opiskelijana, niin ei muuta. Ammattiopistoon opiskelijaksi.